Edellisessä jaksossa tapahtui. Yö metsäleirissä sujui upeasti. Heti reitin alusta löytyi sattumalta huikea näkötorni. Kävimme entisessä karjalaisessa ortodoksikylässä ja tutkittiin luola. Tervetuloa viimeisen jakson pariin. Maastoautovaellus. Se on kyllä muotoutunut tässä todella mielekkääksi harrastukseksi viimeisen 3 vuoden aikana. Todella vahvasti. Iso käänne oli toi oma auton hankkiminen. Aina haaveillut Toyota Land Cruiserista ja se on kyllä osoittautunut hyväksi ja hauskaksi ja todella kyvykkääksi maastoauto-seikkailuautoksi. Tämä reissu on kyllä ensimmäistä leiristä alkaen ollut todella mielekäs. Hyviä leiripaikkoja, monipuolisia leiripaikkoja ollut. Ja sitten omat tunteetkin on kyllä, välillä se vähän väsyttää. Ja on kuitenkin paljon ajamista ja paljon istumista, aika staattista ja tietyllä tapaa kuormittavaa, joka vähän väsyttää. Mutta sitten nämä leiripaikat, ne seikkailut, ne hyvät tiet, niin ne antaa todella suuren latauksen tähän tekemiseen. Virtaa, energiaa, halua etsiä lisää. Huomenta. Tervetuloa uuden päivän ja jakson pariin. 3. päivä, ajopäivä alkamassa. Just herättiin tuossa noin. Oltiin yö tällaisessa uimapaikassa. Tuossa on piknikpöytää ja pukeutumiskoppia ja sellaista. Siinä pari ihmistä kävikin tässä eilen illalla. Toinen kävi uimassa ja toinen kävi kokemassa katiskan tuosta noin. Ja tää paikkahan tarkalleen on, me ollaan Miettilässä. Joo. Tuossa on vieressä Simo Häyhä museo myös. Katsotaan ehditäänkö käydä siellä nyt ja onko se edes auki. Mutta joo, tästä olisi nyt vielä tommonen 180 kilometriä meidän varsinaista reittiä jäljellä. Ja meillä on kuitenkin tämä päivä vielä aikaa ja huomisestakin vielä aamupäivä. Että tosi hyvin tehtävissä on. Ollaan kyllä hienosti tultu. Mutta tämmönen. Siellä meidän leiri. Mennään kattoo, onko täällä väki ylhäällä. Tiukassa unessa täällä ollaan. Reimaa heillä ainoastaan. Kyllästyttää. Eikä kyllä täältäkään Putuvaarista kuulu minkäänlaista ääntä. No, aletaan laittelemaan kahvia tässä, eiköhän herää sieltä. Aamupala syöty, leiri on pakattu, auto tekee sähköä EcoFlowhun. Kevin kuvailee tuolla vielä viimeiset shotit ja sit se on se Simo Häyhä museo on tossa ihan selän takana. Se aukesi 10, eli vajaan vartin päästä. Ja se on tänään nyt ensimmäistä päivää auki tällä kaudella. Niin käydään kattoo siellä mitä löytyy ja sitten takaisin reitille.
Simo Häyhä oli suomalainen sotilas Neuvostoliittoa vastaan käydyssä talvisodassa. Häntä pidetään yhtenä kaikkien aikojen tehokkaimmista tarkkaampujista. Puna-armeijan sotilaat nimesivät Häyhän valkoiseksi kuolemaksi. Käykää ihmeessä Simo Häyhä museossa, jos ohi kuljette. Aivan upeaa historiaa. Päivän ajot alkaa. Oltiin tuossa Häyhän museolla nyt joku vajaa pari tuntia ja nyt lähdetään sitten katteleen taas reittiä. Mukava päästä taas ajelemaan. Ihmisten toimia kuvaavasta muistopaikasta. Nyt mennään luonnon nähtävyyteen. Nämä on ehkä, no sanotaan puolensa ja puolensa, mutta nämä luontojutut on ehkä itselle kuitenkin pikkusen mukavampi. En tiedä. Ainakin positiivista. No on joo, meillä on ollut nyt tässä niinku parin viime reissun aikana tämä ja se edellinen, niin hyvin niinku sotaisa tunnelma ollut kaiken aikaa. Niin. Mutta ei se mitään, kato, nämä on tärkeitä asioita. Niin. Mutta nyt luolalle. Reima, oot sä luolakoira? Löydät sä sinne luolalle? Se olikin tässä varsin lähellä nyt tuolta tieltä, mutta tämähän onkin aikamoinen lohkare. Mutta jälleen kerran noudattaa sitä perinteistä luolamallia. Tähän on vaan kiviä kasaantunut ja sinne alle jäänyt tila. Mutta komea on kallio tuolla yläpuolella, ai että. Tää ei ehkä välttämättä. Siis täällä oli ollut 40 ihmistä Isonvihan aikana piilossa. Täällä on siis joku 2 eri sisäänkäyntiä.
Täytyy sanoa, että nämä eteläkarjalaiset maalaismaisemat on kyllä mukavan näköisiä. Täällä on niinku tosi tämmönen polveileva, kumpuileva tämä maasto ja sitä myöten myös aika mutkasta tietä, mutta niinku tosi mukavaa tietä ajaa ja mukavan näköisiä maisemia katella. Oikein hyvä. Ei tarvii edes mitään niinku kinttupolkuja parikympin tietä rymyitä, vaan ihan tällaista lepposaa ajella mukavassa kesäsäässä. Oikein hyvä. Katoin just karttaa, niin meille ei sinne Virojoelle oo enää edes pitkä matka, että etitäänpä sieltä päästä sitten joku leiri. No tää on ainakin yksi mahdollinen paikka. Onks tää hyvä? Kyllä mun mielestä. Tää on tää on kyllä varmaan ihan kiva. Tossa on tommonen pieni keittokatos ja siinä lukee vaan, että vie roskat pois ja tämmöiset yleiset säännöt. Ja veneitäkin on sen verran paljon tässä näin, että varmasti joku yleinen ranta. Ja Joo, kyllä. kivan näköinen paikka. On. Oikein hyvä. Tähän vaan. Kyllä. Mietitään, että kuinka mennään meidän Kalusta sijoitellaan. Niin. Kyllä. Sitäpä just. Se, juuri kun lähettiin tuosta noin rajavartiolaitoksen kopin vierestä, niin näkyy, että joku tuli ulos. Ei lähtenyt perään. Okei. Lähettiin näin karkuun. Niin. Juuri oikealla hetkellä. Kyllä. Ok. Tiedättekö mikä tämä on? Tämä on tupla nolla. Molempiin suuntiin suorassa. Tarkka perse. Sä et tarvii vesivaakaa, kun Ahteri kertoo, että milloin on auto vaan. Joo, kyllä. Tehkää perässä. Samilla ei ole niin tarkka Ahteri kuin Mikolla. Joo. Mikolla on semmallinen perse. Täytyy kyllä sanoa, että tää niin kuin eteläinen Suomi tiestöltään ja maisemaltaan on kyllä yllättänyt. Mä en odottanut ehkä niin monipuolista maastoa tänne näin. Mutta on ollut todella hyvää ja todella mielenkiintoista ja mielekästä. Toivottavasti tykkäätte tästä meidän tuotannosta. Me nähdään paljon vaivaa siihen, että kuvataan ja sekin on tietynlainen raskauttava tekijä tässä. Täytyy aina miettiä se niin kuin hyvä shotti, saada sitä sisältöä ja välillä se niin vähän ehkä kerkee unohtua sitten tää niin kuin itse primääritavoite, seikkailla, ajella autoilla, maastoautovaiellus. Niin. Mutta nämä tämmöiset hetket, paikat, mahdollisuudet niin kyllä taas jälleen kerran antaa sitä energiaa ja lataus siihen. Kiitos teille kaikille katsojille, että olette kommentoinut ja tykännyt ja antanut sitä huikeaa palautetta, että tätä lisää. Ja sitä tuleekin lisää.
Huomenta. Ai että. Viimeinen aamu. Tänään kotiin. On ollut kyllä fantastinen reissu. Huikea tapa aloittaa tää kesä. Ihan niin kuin just tuntunut siltä, että tämän meidän matka aikana olisi jopa tullut niin kuin tää kesä. En tiedä johtuuko siitä, että ollaan ajettu koko ajan niin kuin etelämmäksi. Ja nyt ollaan aika lähellä merta jo. Täällähän kevät etenee nopeammin kuin vaikka Jyväskylässä tai Oulussa tai puhumattakaan vielä pohjoisemmaksi, mutta en tiedä. Vai onko vaan mieli muuttunut sitten matkan aikana niin kesäiseksi tässä näin, että tuntuu, että lähti keväästä ja saapui kesään. Ihan hauska matka sillä mielessä. Nyt täytyy viimeisen aamun aamiaiset syödä ja sitten lähteä reitille. Vielä parikymmentä kilometriä Pirojoelle rajanvartta pitkin ja sitten se olisi siinä maaraja itärajalla kartoitettu ikään kuin. No hyvä on sinne UKK-puistoon saakka. Siihen sehän vähän estää ja Inarijärvi, että sitten vasta sieltä pohjoispuolelta menee teitä taas lisää, mutta niistä sitten seuraavalla seikkailulla enemmän niistä. Mutta tää niinku eteläinen osuus nyt sieltä Vuotsosta tänne Virojoelle asti on ihan parikymmentä kilometriä vaille. Aika mukavaa. Täytyy jonakin kertana lähteä sitten ihan vaan kuule fiilistelle ajelemaan se läpi. Ei ota kameroita mukaan ollenkaan. Ajaa vaan. Kokee niinku työnsä tuloksen. On ollut kyllä siisti tää itärajan kartta. Tai yhtenäisen tien Suomenlahdelta pohjoiseen. No niin, mahtavaa. Nyt on yksi suuri etappi saavutettu. Kyllä. Ollaan pääte kautta aloituspisteellä Kova Expedition Eastern Trail matkaosiolla, joka vie tästä näin tällä hetkellä UKK eteläpuolelle. Joo. Ja sitten tänä kesänä vielä jatketaan se ihan niin korkealle Suomeen kun vaan voi mennä, eli Nordkappiin. Kyllä. Tää on tosi siisti juttu. Merenrannalla olla, saavuttaa sellainen tietynlainen missio on nyt täytetty. Itäisin tie, the easternmost trail. Kyllä. Tuossa mietittiin aikaisemmin, että se olisi varmaan joku sellainen parin viikon rykäsy sitten, jos sen ajaisi nyt tässä, että lähtisi nyt ja sinne Niekan päälle UKK-puiston eteläpuolelle ja kävisi kattoon kaikki paikat, mitkä on jäänyt sillä kartoitusvaiheessa katsomatta. Kyllä. Parin viikon retken siitä saisi hyvinkin aikaiseksi sitten. Ja tulevaisuudessa varmasti näin tulee tapahtumaankin. Kyllä. Silloin tosin ilman kameroita, että Niin. otetaan ihan täysin loman kannalta. Lomamatkana. Jep.
Mutta tää on ollut kyllä hauskaa, tää kartoittaminen on ollut viihtyisää ja hauskaa ja tässä näkee paljon ja hämmentää miten paljon erilaista maastoa Suomessa on, miten erilaista tietä on, välillä hyvin huonokuntoistakin, mikä on tämmöiselle maastoautomatkailijalle todella mahtavaa. Se on niinku piste iin päällä, kirsikka kakuun päällä. Juuri näin, sinäpä sen sanoit. Joo. Ja mukavia ihmisiä kyllä tapaa. Kyllä. Tälläkin reissuilla on nyt tässä näiden päivien aikana niin monta mukavaa ihmistä tavattu. Ihmisiä tuntuu kiinnostavaa ja hyvällä fiiliksellä. Kyllä, se on hienoa, että maastoautomatkailu kiinnostaa. Eipä siinä. Ja hei, kiitos Mikko. Niva toi hauskan mausteen tähän ja myös teikäläisen pizzat toi hyvän mausteen tähän reissuun. Hyvää ruokaa, hyvää seuraa. Kiitos kun lähdit matkaamme. Kiitos Mikko. Kiitos. Erityisen iso kiitos myös siis Suomen maastoautotarvikkeelle. Cross 4-wheel drive. Kyllä. Heidän avustuksellaan tämäkin reissu toteutui just sellaisena kuin toteutui. Että teltta Nivaan katolle saatiin heidän kauttaan järjestettyä ja sitten se mun oma nykyinen teltta. Matti teki siitä hyvän diilin, mistä en voinut kieltäytyä tarjouksesta. Ja nyt se toimitti hienosti. Ei tullut vesi sisälle, vaikka silloin ensimmäisenä yönä vettä satokin paljon. Niin kaikki pysyy kuivana ja se homma on niin tällä hetkellä ihan bueno. Kankaan vaihto teki tehtävänsä. Se teki virheellinen oli se ensimmäinen kangas, mikä siinä sitten oli. Jep. Hyvä näin. Hyvä näin. Ja kiitos myös Liike 22, TNT Pro Service, Rengasmarket Juha Poikonen. Nimenomaan. Ja kaikki muut yksittäiset ihmiset, ketä nyt ei sitten muista erikseen. Niin. Kyllä. Mutta mahtavaa. Ehkä tähän merenrantamaisemaan päätän ainakin oman puheenvuoroni. Mä sanon vielä sen verran, että jos tykkäsitte tästä reissusta, niin kommentoikaa alle. Ja jos haluaisitte tämän Kova Expedition Eastern Trailin kartallesi, niin kommentoikaa alle. Voidaan laittaa linkkejä, mistä sitä saa latailtua. Saatte itsekin lähteä suorittamaan tätä hauskaa seikkailua. Ja varmaan joskus tulee jotain muitakin karttoja sinne ladattavaksi ja testattavaksi meidän toimesta. Tää ollaan kartta. Mutta tykkää, kommentoi, tilaa. Kiitos teille.